Jussi vaihtuvuudesta ja nyt äsken sitten korsolaisten kanssa puhuttiin tuosta joukkueen pysymistä koossa samanlaisena, mutta te olette ylivoimainen voittaja tässä hommassa viime kaudesta. Päästään aloittamaan hommat heti oikeastaan samoilla miehillä. Minkälainen lähtökohta tämä oli kauteen? No siinä mielessä hyvä, että vanha peluri tietää systeemit ja huono siinä mielessä, että samojen asioiden läpikäyminen uusille kavereille, niin se on aina vähän semmoista, kun niitä on vaan kaksi, niin se on vähän semmoista harvaa hommaa, että niitä käydään uusia tai aiempia asioita käydään läpi sitä tahtia, kun niitä tulee eteen, että samoilta jalansijoilta lähdetty. Tietysti se näkyvin asia on se, että Tuomas Tihinen ei ole mukana enää kokoonpanossa lopetettua, mutta se on ilmeisesti aika helppokin korvata, kun sulla oli niin nuoria kavereita, jotka viime vuonna teki läpimurtoa liigassa ja tekevät yhä enemmän läpimurtoa tällä hetkellä. Onko nämä Jan Heleniukset, Sakari Mäkiset, Samuli Kaisalasalot niin edelleen, pystyvätkö he korvaamaan Tuomas Tihisen? No sehän nähdään talven mittaan sitten, että kuinka sinne käy, mutta kyllä mä ihan luottavainen olen, että varsinkin nämä kaksi uutta kaveria, jotka tuli, Toiviaisen Tapsa ja Mäkisen Sakke, niin pojat on istunut porukkaan, kun nämä viisi sormeja hansikkaaseen, että siinä ei ole ollut minkäännäköistä ongelmaa. Ja sitten teillä tietysti nykymaajoukkueessakin EM-kisojen valmistautuva Sauli Sinkkonen, millä mielellä olet Sauli Sinkkosen otteita kesän aikana maajoukkueessa seurannut? No mielenkiintoisella mielellä totta kai, että hieno asia, että kaveri on päässyt kentällekin siellä, mutta kyllä me odotellaan, että se tulee meidänkin riveihin pikkuhiljaa. Ja sitten vieressä seisovasta miestä teidän passarista, Conor Riittonista, minkälainen analyysi? Ilmeisesti tyytyväinen analyysi, kun sama mies jatkaa kuin viime kaudella teillä peliä pyörittää. No joo, tyytyväinenkin siihen. Siinä oli pieni tuuri, että tietysti tehtiin 2 vuoden soppari jo viime kesänä, että sen puoleen otettiin pieni riski. Mutta riski kannatti ja ollaan pirun tyytyväisiä, että hyvinkin värikäs kaveri kaikin puoli. Kyllä, Conor. Jussi said that you made a 2-year contract before the last season. Are you satisfied that you will have the second season also in Tampere? Oh, yeah, absolutely. I think that our team had a lot of improvement from last year, so we're pretty excited for this year to get back out there and make some damage in the league this year. Tell us about the improvement. How you see, what are the main things that you have improved since last season? Or your teammates have improved? Well, I think the experience is huge for us. You know, last year we were pretty young. A lot of the guys that hadn't even played in the top league yet. So last year playing together, having a whole season under our belt, it's going to be really, really good for us. Already the trainings can show that. So yeah, we're feeling a lot more confident this year, that's for sure. A lot of young guys like you, around you. You want to mention some of them who will be much better than last season in your team, and why? I think one in particular is Jan Helunis. He had some experience with the national team this year, which was really big for him. And, you know, we're going to need him to kind of step up and carry some load this year, which, you know, I don't think we're going to have any problem him doing. So, when we will meet after this season, how can I see you happy? What has been happening before that you are happy after the season? Well, our goal is to win. Every single time that we play, our goal is to win. But we're just going to try and take it one match at a time and see what happens. I think that we can do some good things. So. Okay, thank you, Conor. Kiitoksia, Jussi. Rantaperkiön isku.